Moni on kysynyt, että minkä takia sä ostit sähköpyörän, että pitäisi kunto piisata hyvin tuohon ajamiseen, mutta siihen on muutama syy. Tässä on ainakin yksi syy. Ei tarvitse kaikkia voimia käyttää noihin mäkiin. Takaisin ylöspäin. Yeah. Niin, miksi mä valittiin sähköpyörän hommata työsuhdepyöräksi, niin ihan semmonen homma, että muuten en sitä varmasti ostaisi, jos en sitä ostaisi tollain työsuhdepyöränä. Ja sähköpyörät kuitenkin sen verran kalliimpia, niin sinne saa sen sopivan osamaksusysteemin ja menee suoraan palkasta, niin ei tarvitse huolehtia niitä hommiakaan siinä. Onhan nää mukavia pelejä tuolla mäkisillä poluilla. Tulee monta kertaa katsottua joku kukkula, että aika monta kertaa noustua ylös ja katsoa, että löytyykö jotakin hyvää alamäki polkupätkää. Ja monta kertaa on löytynytkin jotakin. Vähän niin kuin Hämeenkyrössäkin tuli ajeltua siellä ristiin rastiin, ylös harjuja ja sitten alas jostakin ja taas ylös harjua ja taas alas. Normipyörää se olisi tällainen kesähelteellä aika lämpöistä hommaa. Päivä voi vähän pomppia toi kuva, kun ohjaustangossa kiinni toi GoPro. On asioita, mitä kannattaa aina muistaa sitten pyörää valitteen. Varsinkin sähköpyörää, kun sinne menee enemmän rahaa normipyörän kanssa. Niin pyörän koko ja geometria, niin se on varmaan se kaikista tärkein juttu. Ja tietysti, että onko se niinku täysjousto vai jäykkäperäinen pyörä. Toki se voi olla joku muukin pyörä kuin maastopyörä, mutta jos nyt maastopyörä ajattelee, pitää niinku ajatella se, ettei ajoasento ainakaan sitten pilaa sitä pyörää. Just se puhelin sopuu. Mennään katsomaan sellaista pikkupolkua tää. Saa väistellä oksia. Kaikkea muuta. Niin tosiaan, jos tietää, että käsien, olkapää ja niskojen kanssa pyöräily sulla on ennemminkin ongelmaa, niin ainakaan semmoista eteenpäin nojaavaa pyörää kannata hommata. Vaan enemmän sinne vähän rennompi, vähän pystympi ajoasento. Eli joku semmonen Almouttain pyörä, niin siinä saa sitten olla rennomman asento. Toki kun hakee jonkun enduropyörä, niin aina vaan ajoasento paranee ja ei ota käsiin sitten niin kuin jossakin XC-mallisessa pyörissä. Niistä kannattaa aina miettiä, kannattaa testailla pyöriä. Kyllä, että mikä tuntuu. Välttämättä jollakin lyhyellä testillä ei tiedä siitä pyörästä vielä oikein mitään. Mut jos pääsee jonkun kaverin pyörää testaa vaikka parin tunnin lenkille, niin siinä aika lailla hyvin tietää sitten, minkälainen pyörä on sitten kyseessä. Ettei osta vääränlaista pyörää, vaan ostamisen ilon takia. Ja sitten siitä lähtee se hauskuus, jos se pyörä ei ole ihan sellainen kuin tarttis olla. Eikä välttämättä heti ekaa pyörää kannata kyllä ostaa. Mitä vastaan tulee tai tarjota, että kannattaa tsekata sillä lailla liikkeitä, mitä tarjolla on.
missä oli kaikenlaista systeemiä. Olisiko se siinä, miksi mä valittin sähköpyörän? Ihan varmaan ykkönen on se, että tosiaan työsuhde pyöräetu tuli työpaikalle. Niin siitä kun käytti hyväksi, niin siitä oli sitten latu auki. Ja tosiaan tää trekki, mikä mulla on, Rail 7, tää on 2022 vuosimalli. Tää on nyt kohta ollut mulla uudet maalit oli tullut, niin sai paljon mukavampaa hintaan sitten ton pyörän. Ja ainakin ihan hyvin on pörkkinyt tähän mennessä. Ai niin juu, tilaajaakin tuli täyteen. En olisi kyllä ikinä uskonut, että niinkin isoja lukemia tulee täyteen. Kiitos siitä. Katsotaan pysyykö tonnis vai tippuuko taas sen alle. Vaihdoin muuten tähän kupeen. Trekkiin. Vaihdoin tähän trekkiin ton kupesta ton 170 Foxin 38 keu. Ja tästä heitin, kun mä laitoin tähän sen Zepin paikalle, niin mä heitin sen kupeen sitten. Koska sillä nyt tulee vedetty se bike parkkia, niin kai se vaan. Se pyörä vaatii, oi hitto mitä pehmeitä jakkaa. Se vaatii sen paremman keulun. Yeah. Ei muuta kuin eteenpäin.